Teoksessaan puhtaan järjen kritiikki Kant tutkii tiedon, inhimisen tiedon edellytyksiä ja rajoja. Hän päätyy näkemykseen, jonka mukaan tieto ei ole mahdollista pelkästään järjen tai pelkästään kokemuksen varassa, vaan edellyttää tietokykyjen yhteistyötä. Kun ihminen saa aistimuksia, hän laittaa ne järjestykseen. Aistimukset antavat tiedolle sisällön, mutta sen lisäksi tieto pitää ikään kuin rakentaa itse mielessä. Tämä on mahdollista havainnon muotojen ja ymmärryksen käsitteiden sekä järjen ideoiden varassa. Havainnon muotoja ovat aika ja avaruus, ja tähän kehikkoon, ajan ja avaruuden kehikkoon, asetamme aistimuksemme. Ymmärryksen käsitteet ovat muun muassa syy, seuraus ja olio ja ominaisuus, ja näiden käsitteiden avulla kykenemme ymmärtämään sitä, mitä maailmassa tapahtuu, ja muodostamaan siitä ymmärrettävän kokonaisuuden. Järjen ideoita ovat esimerkiksi ajatus maailmasta kokonaisuutena, ja järjen ideat toimivat regulatiivisena periaatteena, joiden mukaan rakennamme kokonaisteoriaa havaitsemistamme tosiasioista. Näin ihminen itse muodostaa kuvaa maailmasta, ja tämä tarkoittaa sitä, että ihmisellä voi olla tietoa vain hänelle itselleen ilmenevästä maailmasta. Eli se, minkälainen on olio sinänsä tai olio itsessään, jää väistämättä arvoitukseksi. Matematiikka ja luonnontieteet ovat mahdollisia. Me voimme jäsentää kokemuksemme todellisuutta, mutta emme milloinkaan voi antaa vastausta metafysiikan perimmäisiin kysymyksiin siitä, mitä substanssien luonne on tai onko Jumala olemassa ja onko maailma välttämättömyyden hallitsema vai onko siinä sijaa vapaudelle. Tällaiset kysymykset jäävät väistämättä tiedon, ainakin teoreettisen tieteisen tiedon ulkopuolelle. Kant kutsuu ajattelutapaansa transcendenttaiseksi idealismiksi ja hän erottaa sen piispa Berkeleyn materiaalisesta idealismista. Materiaalinen idealismi väittää, että tietomme materiaalina ovat ideat, mielikuvat. Eli aines, mistä tieto rakentuu, on pelkkiä ideoita. Kant taas on tämän tiedon havainnon materiaan suhteen realisti. Hän ajattelee, että aistimukset ovat peräisin jostain ihmismielestä riippumattomasta oliosta sinänsä. Ja empiirisellä tasolla hän on siis realisti, mutta hänen näkemyksensä on se, että tiedon transcendenttaisina eli yleisinä edellytyksinä ovat tietysti ideaaliset rakenteet ihmismielessä, aika ja avaruus sekä ymmärryksen käsitteet. Eli ihmismielen rakenteet määrittävät sen, mitä ihmiselle maailmasta ilmenee tai minkälaisena maailma ihmiselle ilmenee. Maailma on toisin sanoen olemassa tietoisuudesta riippumatta ja se on reaalinen, mutta se millaisena se näyttäytyy ihmistietoisuuden, niin riippuu tietoisuudesta itsestään ja sen rakenteista. Kant ajattelee, että hänen transcendentaalinen eli kriittinen idealisminsa, jonka hän toi julki puhtaan järjen kritiikissään, merkitsi kopernikaanista käännettä filosofian historiassa, eli yhtä suurta käännettä kuin se, minkä Nikolaus Kopernikus oli saanut aikaan, ja toisaalta sellaista käännettä, jossa ihmismielen oma aktiivisuus tulee otetuksi huomioon. Eli tavallaan Kant kääntää tarkasteltavan ympäri. Hän ei enää mieti sitä, miten todellisuus vaikuttaa ihmismieleen, vaan hän miettii sitä, miten mieli pakottaa todellisuuden ikään kuin mieleisensä muotoon. Eli miten ihmismielen rakenteet määrittävät sen, minkälaisena maailma ihmiselle näyttäytyy. Tämä Kantin tarkasteltavan muutos, tällainen transcendentaalinen tutkimus, jossa tutkitaan tietoisuuden rakenteiden vaikutusta maailman havaitsemiseen, on ollut sitten myöskin filosofiassa suosittu. Eli uuskanttilaiset 1800-luvulla ja fenomenologit, osin myös analyyttisen filosofian edustajat 1900-luvulla, ovat myöskin pyrkineet hahmottamaan, miten tietoisuus ja sen rakenteet tai miten ihminen kieli vaikuttavat siihen, minkälaisena maailma ihmiselle näyttäytyy. Toisin sanoen tieto-opissa kanttilainen tutkimusperinne on jäänyt elämään. Metafysiikassa taas ovat monet filosofit halunneet vastata
Kantin arvoitukseksi jättämään kysymykseen, mikä on tuo olio sinänsä tai olio itsessään kaiken taustalla. Hegelin mukaan se on henkeä, Marxin mukaan se on ainetta, Schopenhauerin mukaan elämän tahtoa. Eli 1800-luvulla kaikki filosofit eivät tyytyneet Kantin pidättyväisyyteen ja skeptisismiin metafyysisten totuuksien suhteen, vaan halusivat antaa vastauksen tähän Kantin arvoitukseksi jättämään kysymykseen oliosta itsessään, oliosta sinänsä. Kantin tietysti oma filosofiakin jollain tavalla vastaa tähän, mutta tässä meidän on sitten siirtyä tutkimaan Kantin käytännöllistä filosofiaa. Eli puhtaan järjen kritiikin lisäksi Kant kirjoitti teoksen käytännöllisen järjen kritiikki sekä myöskin teoksen arvostelukyvyn kritiikki. Ja ehkä näitä kaikkia kolmea on tutkittava yhdessä, jos haluaa ymmärtää Kantin ajattelun kokonaisuuden. Käytännöllisen järjen kritiikki ilmestyi vuonna 1788 ja sen voi sanoa sisältävän Kantin etiikan, perusajatukset ainakin Kantin etiikasta. Taustalla ovat valistuksen aatteet, eli Kant oli itsekin innostunut valistusajattelusta ja kirjoitti sellaisen artikkelinkin kuin Mitä on valistus, jossa hän toteaa, että valistus on ihmisen nousemista hänen itse aiheutetusta alaikäisyyden tilastaan, eli emansipoitumista ikään kuin holhouksen alaisesta tilasta ja sitä, että ihminen käyttää järkeään rohkeasti. Ja Kant on täysin rinnoin mukana valistuksen vuosisadan järkeysuskossa ja uskossa siihen, että vapaus ja autonomia ovat hyviä asioita. Jo Rousseau oli ajatellut, että vapaus tarkoittaa itsemääräämisoikeutta, autonomiaa, ja tavallaan Kantin etiikassa tämä Rousseaun yhteiskuntafilosofinen näkemys siitä, että autonomian pitää päästä valitsemaan, siirtyy sitten yksilön tasolle. Vapaus on sitä, että ihminen kykenee toteuttamaan oman tahtonsa ja asettaa itse tahdollensa ikään kuin periaatteet. Toisin sanoen ihmisen toimintaa eivät määrää hallitsijat tai tyrannit tai esimiehet tai isän tahto. Ihminen on täysi-ikäinen ja autonominen olento silloin, kun hän noudattaa järkeänsä. Ja tämä on myöskin moraalisen velvollisuuden tunnon ja vastuun perusedellytys, tämä autonomisuus. Autonomisuus tarkoittaa myöskin sitä, että ihminen ei ole halujensa ja tunteittensa rieputeltavissa. Ehkä se on tosiaan järjen noudattamista, ja tässä näkyy sitten valistuksen tyypillinen luottamus ihmisjärkeen. Toki tämä luottamus ihmisjärkeen oli tyypillistä jo antiikin filosofialle, eli ihminen on vapaa nimenomaan seuratessaan järkeä, ja järki on se velvollisuuksien lähde ja perusta, eli järki on se, joka asettaa ihmisen yleiset ja yleispätevät velvollisuudet. Kant oli myöskin optimisti sen suhteen, että jos ihminen vaan saavuttaa vapauden, autonomian ja muuttuu järkevämmäksi, niin ihmiskunta menee eteenpäin. Ja näin ollen Kantin käytännön järjen kritiikissä ehkä näkyy myöskin Kantin pyrkimys ikään kuin parantaa maailmaa, eli tavallaan saada sitten ihmiset näkemään sisällänsä tämä moraalin ydinrakenne, vaikka kyseessä onkin hyvin, hyvin teoreettinen ja analyyttinen teos. Kantin käytännön järjen kritiikin perusajatus on se, että moraalin ytimessä on tietty ajattelun rakenne ja moraalin moraali on ikään kuin ihmiseen sisään rakennettu, eli toteuttaessaan moraalia ihminen toteuttaa omaa itseään, nimittäin omaa järkeään. Järjestä löytyy tällainen asia kuin kategorinen imperatiivi, eli ehdoton käsky. Ja ehdoton käsky on sellainen periaate, joka auttaa meitä määrittämään toimintamme siten, että se on moraalista. Eli Kant muotoilee kategorisen imperatiivin tällä tavalla, että toimi sellaisen periaatteen mukaan, jonka voit tahtoa tai toivoa tulevan yleiseksi laiksi. Eli ihmisjärki ikään kuin ohjaa ihmistä toimimaan
yleisten moraalisääntöjen mukaisesti, ja kategorinen imperatiivi ilmaisee tämän universaalisuusvaatimuksen. Toisaalta kategoriseen imperatiiviin sisältyy Kantin mukaan näkemys, jonka mukaan jokaista ihmistä on kohdeltava päämääränä sinänsä, eikä pelkästään välineenä. Eli jokainen ihminen vapaana ja järkevänä olentona, tai ainakin olentona, joka kykenee vapaaksi ja järkeväksi kehittymään, ansaitsee meidän kunnioituksemme. Jokaisella ihmisellä on sisällänsä sama järki kuin meillä itsellämme, ja sen takia ihmistä pitää aina kohdella myös päämääränä eikä pelkästään välineenä. No nyt, jos halutaan nähdä, miten Kant vastaa metafysiikan kysymyksiin sitten loppujen lopuksi, niin on ehkä hyvä huomata, että tässä sitten käytännössä järjen kautta hän tuo mukaan sellaisia oletuksia ja ajatuksia, jotka hän puhtaan järjen kritiikissä hylkäsi. Eli nyt moraalin olemassaolosta ja siitä, että järki vaatii meitä olemaan moraalisia, Kant vetää tiettyjä metafyysisiä johtopäätöksiä. Jotta moraalilla olisi paikkansa maailmanjärjestyksessä, on ensinnäkin oletettava, että meidän tahtomme on pohjimmiltaan vapaa. Ei olisi mitään mieltä puhua velvollisuuksista ja vastuusta, jos ihminen ei voisi itse päättää, mitä hän tekee. Eli jos ihminen olisi vapaa tekemään oikein, olisi turha vaatia ihmistä toimimaan oikein. Jotenka moraali edellyttää tahdon vapautta. Toisaalta oikeudenmukaisuus tai näkemys siitä, että hyvä ja paha jossain vaiheessa saavat rangaistuksensa, edellyttää sitä, että sielu on kuolematon. Kant järkee näin, että jos hyvä ja paha eivät saisi palkkaansa ansionsa mukaan, niin moraissa ei tavallaan olisi mitään järkeä. Ja Kantin mukaan järki ei voi hyväksyä tätä, eli käytännön järki vaatii, että moraissa on myöskin järkeä. Tämä tuntuu tietenkin hyvin järkevältä. Eli näin ollen järki joutuu olettamaan, että vaikkei tässä elämässä aina käykään niin, että hyville käy hyvin ja pahoille käy huonosti, niin viimeistään kuoleman jälkeen sitten ihminen saa ansionsa mukaan. Ja tämä taas edellyttää sitä, että on oletettava sielun olevan kuolematon. Eli näin Kant tekee toisen metafyysisen oletuksen etiikkansa tai moraaliajattelunsa pohjalta. Kolmanneksi Kant sitten myöskin joutuu olettamaan, että on olemassa Jumala, joka takaa tämän moraalijärjestyksen olemassaolon, joka ikään kuin tuomarina sitten jakaa näitä rangaistuksia ja palkintoja. Eli myöskin Jumalan täytyy olla olemassa, jotta moraalilla olisi vankka perusta. Eli näin Kant päätyy sitten tavallaan tuomaan ikään kuin takaoven kautta perinteiset metafyysiset käsitykset ajattelun piiriin. Tieto-opissa hän oli todennut, että meillä ei ole tietoa tahdon vapaudesta, sielun kuolemattomuudesta ja Jumalan olemassaolosta. Käytännössä järjen kritiikissä, ehkä etiikassaan, Kant joutuu sitten olettamaan, postuloimaan sen, että tahto on vapaa ja sielu kuolematon ja Jumala on olemassa. No, myös Kantin käytännön järjen kritiikillä on ollut suuri merkitys, ja velvollisuusetiikka on yksi normatiivisen etiikan suuntaus nykyäänkin. Toisaalta sitten Kantin näkemys, valistuksen innoittama näkemys siitä, että autonomian pitäisi päästä toteutumaan ja vapauden pitäisi päästä toteutumaan, on innoittanut monia filosofeja, muun muassa Karl Marxia, joka sitten pyrki tutkimaan, että millä tavalla historiallisissa olosuhteissa, konkreettisissa todellisuudessa vapauden toteutuminen voisi olla mahdollista. Seuraava luennolla pitää kuitenkin hieman ottaa askelta taaksepäin ja palata tarkastelemaan sitä, että mikä on tuo valistusaika ja minkälaisia aatteita valistuksen aikana 1700-luvulla esitettiin, koska nämä 1700-luvun aatteet ovat sitten myöskin Hegelin ja Marxin ajattelun taustalla, joita sitten seuraavaksi ryhdymme tutkimaan. Kiitoksia.